Tervetuloa Puheenaihe podcastiin, ja tänään meillä on aiheena ajankohtainen turvallisuuspoliittinen selonteko sekä mahdollinen hämöttävä NATO-jäsenyys. Ja olemme saaneet tänne vieraaksi ulkopoliittisen instituutin vanhemman tutkijan Matti Pesun. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja mun nimi on Leevi Leivo ja mun kanssa täällä on Rami Kurimo. Joo, tervetuloa myös mun puolesta. Kiitti paljon. Ja ohjelma löytyy YouTubesta sekä podcast-alustoilta, ja mennään heti tähän ajankohtaiseen aiheeseen. Eli nyt itse asiassa nauhoitushetkellä, niin ihan tuossa parisen tuntia sitten, niin valtioneuvosto julkaisi tämän ajankohtaisen selonteon tästä turvallisuuspoliittisesta ympäristöstä. Niin haluatko Matti nyt ihan lyhyesti avata, että mistä tässä on kyse? Joo, siis hallitus on päättänyt antaa eduskunnalle tämmöisen ajankohtaisselonteon. Yleensä hallitus, valtioneuvosto antaa eduskunnalle niin turvallisuuspolitiikka, ulkopolitiikkaa liittyviä selontekoja kaksi vaalikaudessa, eli ulko- ja turvallisuuspoliittisen ja puolustusselonteon. Nyt kun tilanne on muuttunut perustavanlaatuisesti, niin hallitus on päättänyt, että osana tämmöistä kansallista prosessia, jossa Suomi nyt ja meidän valtionjohto ja laajemminkin poliittinen kenttä aprikoi näitä turvallisuuspoliittisia vaihtoehtoja, niin annetaan ikään kuin keskustelun pohjaksi tai keskustelun välineeksi eduskunnassa selonteko, jossa nyt käsitellään se, että miten turvallisuustilanne on muuttunut, ja sitten pohditaan laajemmin, että Suomen valintoja, kansallispuolustusta, puolustusyhteistyötä, sitten ennen kaikkea mahdollista NATO-jäsenyyttä, plus sitten siinä kriisin sietokykyyn, taloudellisia vaikutuksia ja niin edelleen. Tämä on kattava paketti. Joo, mitä ehdin itsekin siitä vähän tuossa vilkaista, niin ainakin tähän ehkä kaikista eniten kiinnostavaan kysymykseen, eli tähän NATO-kysymykseen, niin siellähän oli siis ihan tämmöinen niin kuin tiekartta käytännössä, että mitkä olisi nämä vaiheet, että jos ja kun NATOon liitytään, niin miten sä tulkitset tuota paperia, että antaako se niin kuin signaalia nyt sen puolesta, että me ollaan NATOon liittymässä vai ei? No itse on ollut, tai oma näkemys on tosi jonkin aikaa ollut, että kyllä NATO-jäsenen suuntaan ollaan selvästi menossa. Nämä silmälasit päässä tätä raporttia luin ja pongahin sieltä useitakin siihen suuntaan viittaavia mainintoja. Siinä niin kuin NATOa koskevassa osiossa puhuttiin aika myönteisiä positiivisia sävyjä, että NATO-jäsenyys vahvistaisi Suomen tai nostaisi Suomeen kohdistuvan aggression kynnystä ja selkeyttäisi Pohjois-Euroopan turvallisuusasemaa. Ja sitten toisaalta myös todettiin, että nämä nykyiset ratkaisut, mitä Suomella on, eli puolustusyhteistyö, niin ei tuo turvatakuita, ja sanottiin myös, että mahdollinen puolustusliitto Ruotsinkaan kanssa ei ole NATOa verrattava. Eli se signaali siellä, signaali täällä, viestä nähdäkseni siihen niin kuin NATO-jäsenyyden suuntaan. Ja toki sitten siellä niin kuin lopussa oli selvät niin kuin liitteenä tiivistetty, että miltä se prosessi vois näyttää. Että paljon enemmän tuossa nyt on signaaleja sinne NATO-jäsenen suuntaan kuin siitä poispäin, vaikka olisi kuinka minkälaista tai ennakkokäsitykset siitä, että mihin tähän ollaan menossa. Miten se liittymisprosessi nyt käytännössä sitten menisi? Että jos Suomi päättäisi tehdä tämmöisen, tai jos Suomi tekisi tämän liittymispäätöksen, niin miten se sitten käytännössä siitä etenisi? Niin mä en lähde sillä tavalla yksityiskohtaisia liitteitä referoimaan, mutta siis käytännössä Suomi ilmoittaisi halustaan NATOn jäsenille liittyä, ja he arvioivat Suomen kriteerit, että täyttääkö Suomi NATO jäsenyyden kriteerit, ja se nyt on selvää, että Suomi täyttää, ja sitten asiasta neuvoteltaisiin, sen jälkeen tämän neuvotteluprosessin lopuksi, niin sitten NATO-maiden pitää hyväksyä Suomen jäsenyys, eli kukin tykönään ratifioi sen omalla tavallaan, ja sitten lopulta Suomi myös allekirjoittaa ja ratifioi tämän Naton perussopimuksen, joka on siis kulkee nimellä Pohjois-Atlantin sopimus. Ja siinä sitten Suomi tulisi Naton järjestön jäseneksi. Minkälaisesta aikataulusta tässä nyt sitten puhutaan? No tässä on valtiojohto esittänyt, siis mahdollinen jäsenyyden hakeminen varmaan tapahtuu noin viikkojen sisällä. Näin valtiojohto on viestinyt, tehnyt suoraan näin, mutta on antanut siihen viitteitä. Puhutaan viikoista, toukokuulle varmaan menee. Sitten se prosessi alkaa, niin sitten se ei niin kuin ole Suomen eikä täysin sen NATO-liittokunnankaan käsissä, vaan voi olla, että ne Suomen ja NATOn ja nimenomaan tämän NATO-järjestö- ja instituution väliset neuvottelut saadaan niin kuin suht nopeastikin. Alta voidaan puhua viikoista. Tämä oli nyt arvio, varmaan tietoa mulla ei ole, mutta se, missä voisit kestää kauemmin, on,
on nämä niin kuin yksittäisen NATO-maiden kansalliset prosessit, että ne käy parlamenttia läpi ja näin. Ja tämähän niin kyseessä on suvereenit kansallisvaltiot, joiden toimintaan ei lähtökohtaisesti muut liittolaiset puutu, ja se ottaa, minkä ottaa. Eli se voi kestää joistain kuukausista mahdollisesti vuoteen. Et tässä paperissa sanotaan, että tähän mennessä lyhin prosessi on ollut vuosi, mutta Suomi on, ja nyt myös näyttää todennäköisesti, että Ruotsi on lähdössä mukaan, niin on sinänsä niin kuin poliittisesti, sotilaallisesti ja kaiken tavoin niin lähellä, että ei ole semmoisia kysymysmerkkejä, mitä jollain niin kuin ennen Suomea ja Ruotsia liittyneillä NATO-mailla on ollut. Joo, tuossa noin kuukausi takaperin me tehtiin yksi jakso, missä oli aiheena tästä niin kuin NATO-skenaarioanalyysit, eli mitä eri skenaarioita Suomella on liittymisen suhteen ja mitä vaikutuksia niillä olisi. Ja yksi siinä jaksossa esiin tullut arvio oli, tai näkemys just se, että se niin kuin riski liittyy siihen, että jos me ilmastaan halu ja siitä menee vielä pitkä aika siihen, kun me itse asiassa tosiaan sellaisesti saadaan ne turvatakuut, niin tämän pohjalta kysymys, pidätkö mahdollisena, että itse asiassa tämä prosessi olisi jo käynnissä, mutta se on aloitettu ikään kuin julkisuudelta salassa, jotta just saadaan sitten minimoitua se aika, jolloin ikään kuin julkisesti tiedetään, että no nyt me sinne haetaan ja sitten se hyväksyminen tulee. No mä ajattelin, että sille, että tässä niin salassa on mitään isoja prosesseja arvioita, että kulissien takana on tietysti koko ajan tehty tunnustelua sen niin kuin kansainvälisen kentän suhteen, eli testattu, että miltä tämä niin kuin Suomen mahdollinen NATO-jäsenyys näyttää NATO-jäsenten näkökulmasta. Ja tässä on tietysti ollut ihan julkisuudessa tietoa, että valtiojohto on tavannut muiden maiden korkeata johtoa, ja varmasti meidän edustustot tuolla niin kuin maailmalla on tehnyt paljon töitä eri maissa selvittääkseen, että mitkä ne fiilikset Suomen mahdollista NATO-jäsenyyttä kohtaan on. Ja toki tämä itsessään antaa NATO-maille jo signaalia. Et vaikka niin kuin, sit Suomessa on nyt puhuttu, että se virallinen päätös ja sen jälkeen, kun meillä on tehty se päätös ja se väliaika, kun Suomen kansallisen päätöksen ja sitten sen varsinaisen jäsenyysprosessin alkamisen välinen aika voisi olla semmoista niin kuin riskialtista, ja se on ihan totta. Mutta toisaalta nyt tässä on niin kuin signaalit jo aika vahvat, eli sanoisin, että ne viranomaiset eri maissa ja joiden tehtävä on Suomen politiikkaa ymmärtää, niin he ei kyllä niin kuin välttämättä töitään tee kunnolla tai ole asioiden tasalla, jos ei näistä signaaleista ja mitä valtiojohto on antanut jotain voi päätellä. Että sinänsä siinä mielessä se harmaa vaihe vähän on jo alkanut. Eli vaikkei nyt kansallista päätöstä ole vielä tehty, ja oletan, että esimerkiksi Venäjän edustustolla täällä tiedusteluväellä, niin kyllä pitäisi olla perillä, mikä suunta on. Ja sinänsä he voisivat varmaan omalla tavallaan tuolla niin kuin pyrkivätkin vaikuttamaan. Mutta siis en oleta, että tässä on mitään niin kuin sen kummempaa salaista muuta kuin se, että tämmöisiä ennakkovalmisteluja, mitkä on välttämättömiä ennen kuin se virallinen prosessi voidaan aloittaa. Joo, puhutaan kohta Venäjän reaktiosta nyt sitten Suomen NATO-jäsenyyteen tai mahdolliseen hakemiseen, mutta käydään vielä ennen sitä läpi, että mitkä sun mielestä voisi olla semmoisia skenaarioita, jossa Suomi ei tekisi sitä päätöstä, että nyt haetaan NATOon. Että onko mitään semmoista kuviteltavissa olevaa, jossa jostain syystä sitten ei sitten lähettäisikään tälle tielle, mikä nyt näyttäisi todennäköisimmältä? En usko, että kansallisesti on enää kovinkaan paljon esteitä. Ne liittyy sitten kansainväliseen ympäristöön ja niihin riskeihin. Suomi on nyt lähdössä toteuttamaan tätä todennäköistä NATO-jäsenyysprosessia niin aika haastavissa olosuhteissa. Euroopassa on käydään sotaa. Lännen ja Venäjän ja NATOn ja Venäjän jännitteet on melkoiset, että tilanne on kireä. Ja tähän kansainväliseen ympäristöön voi liittyä tietysti jotain riskejä, että jos riippuu siitä, miten sota Ukrainassa etenee. Että jos yhtäkkiä tilanne se Ukrainan sodan kautta kiristyisi niin kuin vielä äärimmäisemmäksi lännen ja Venäjän välillä, niin vaikuttaisiko se sitten NATO-maiden halukkuuteen, että nyt ei kannata tehdä mitään. Tai sitten toisaalta jotkut on sanonut, että sitten Suomen näkökulmasta voi olla ongelma jotenkin nopea rauhanprosessi Ukrainassa, koska se voisi vapauttaa Venäjän huomiota tänne, mutta en tiedä. En usko, että tämä jälkimmäinen on ainakaan ratkaiseva, mutta teoriassa joku tämmöinen hyvin tilanteen nopea kiristyminen voisi ainakin hidastaa sitä, mutta en pidä tätä todennäköisenä. Tietysti toinen
on sitten tämä, vähän viitattiin näihin Venäjän vastatoimeen, jos jostain sitten meillä täällä syntyisi näkemys jostain todella äärimmäisistä vastauksista, niin sitten se tietysti vois niin kuin aiheuttaa uudelleen harkintaa, mutta nytkään ei taideta siellä olla, että kyllä niin kuin aika isot prosentit antaisin sille, että kyllä Suomen NATO-jäsenyysjuna nyt etenee, että se, että jotain tulisi tähän väliin, niin on epätodennäköistä, mutta ei mikään nyt mahdotonta. Tietysti on, että se mahdollisuus pitää aina jättää ja ei tässä niin kuin minkäänlaista ratkaisua. Suomi ei pysty mitään riskejä täysin eliminoimaan, vaan siinä on se uskon, hypyn ja luottamuksen elementti, että niin pieni riskejä tässä väkisin joudutaan sieltämään, se on ihan selvä. Yksi, mistä puhutaan tässä rinnan, on se, ja mille tulee niin kuin julkista painetta, on tämä, että Euroopassa tulisi lopettaa venäläisen energian ostaminen nyt tässä, koska sillä rahoitetaan tätä sotakoneistoa. Niin näetkö sä, että jos nyt tehtäisiin tämmöinen päätös vaikkapa EU-tasolla, että no okei, nyt ja sitä saattaisi edeltää vielä joku Venäjän niin kuin lisäaggressio Ukrainassa. Ja sitten tehtäisiin päätös, että okei, nyt oikeasti laitetaan nämä kaasuhanat poikki. Niin voisiko tämä olla semmoinen, että se eskaloi sitten Venäjää johonkin rajoihin toimiin, mikä itse asiassa tulisi sitten tämän meidän NATO-jäsenyyden tielle? Hyvä kysymys. On se tietysti selvää, että semmoinen täys tähän Venäjän niin kuin resurssien, Venäjän niin kuin talouden ytimeen iskevät sanktiot olisi tietysti semmoinen, mihin Venäjä voisi niin kuin tosi tiukasti reagoida, mutta se, että sataisiko se jotenkin, löysikö se kapuloita ja niin kuin Suomen rattaisiin, en tiedä. Siinä kohtaa edelleen niin kuin sotilaallisen eskalaatioriski olisi kuitenkin varmaan aika pieni tai hallittavissa. Ja nyt tietysti nyt EUlla ei tunnu olevan riittävää konsensusta siitä, että kovin nopealla aikataululla niissä niin kuin ambitio on se, että venäläisestä energiasta luovutaan, mutta ei olla niin kuin minkään rajuihin toimiin vielä oltu valmiina. Nythän EUn energiasanktiot kai on rajattu niin kuin kivihiileen ja öljy ja kaasu on pitkälti sanktioimatta. Ja tietysti se EUn poliittinen tahtotila riippuu sitten pitkälti siitä, minkälaisia kuvia ja uutisia sieltä niin kuin Ukraina rintamilta tulee, että mikäli se Venäjän käytös on niin kuin entistä aggressiivisempaa, siviilit tulee enemmän siviiliuhreja tietosta siviilin iskemistä. Mikäli käytetään joukkotuhoaseita, niin sitten me aletaan olla lähempänä sitä tilannetta, että niihin niin kuin energiavirtoihinkin voitaisiin olla halukkaita Euroopassa iskemään. Niin taloudellisesti, ei kineettisesti. Joo, sitten vastaavasti, jos miettii Suomen näkökulmasta, niin voisiko se olla, että jos Suomella olisi tahto nyt katkaista tämä energiaostaminen Venäjältä, niin voisiko sen toteuttaminen olla turvallisempaa siinä vaiheessa, kun me ollaan Natossa? Että voiko se olla yksi kysymys, mitä niin kuin sit mietitään tässä myös rinnan? Tai toisin sanoen, että jos nyt Suomi katkaisisi, niin olisiko se niin kuin joku eskalaatioriski? Mä uskon, se kuitenkin se Venäjän kokonaisuudessa niin kuin Suomeen menevä energiavienti on kuitenkin aika pientä. Ne isommat markkinat on sitten muualla. Ehkä ne Suomen päätökset ei siinä ole niin olennaiset mahdollista. Suomi on selvästi viestinyt, että Suomi on valmis etenemään siinä EU-rintamassa ja tekee niitä toimia, mihin sitten niin kuin, mitä komissio ehdottaa ja mihin EU-maat sitten suostuu. Suomi on kuitenkin tässä ollut tosi varsin niin kuin kovan sanktiolinjan ajaja eikä pehmeämmästä päästä. Että se, että Suomi ja Suomi itsenäisesti tekisi jotain päätöksiä, niin ei sinänsä Venäjän toimintaan olisi niin paljon merkitystä, että täällä katsotaan se, että kun pieni maa osallistuu sanktioihin, niin se tulee olla isompaan osana niin kuin laajempaa rintamaa, jolloin se maa potentiaalinen vaikutus olisi sitten suurempi. Miten sä muuten arvioisit, että kumpi on enemmän riippuvainen toisesta, EU tai Eurooppa Venäjältä tulevasta energiasta tai sitten kaasusta vai Venäjä sitten tästä EU:lta tulevasta rahavirrasta? Kyllä Venäjä on tässä riippuvaisempi, että he on kuitenkin niin raaka-aine, resurssi, talous ja se niin kuin menee heidän koko tämän, niin kuin, oikeastaan koko valtajärjestelmän ytimeen, se niin kuin energiamyynnistä ja viennistä saatavat tulot, että se niin kuin menee niin Venäjän kovaan ytimeen. Ja sitten Venäjä saa suurimmat tulonsa öljystä,
ja öljy pystyy vähän niin kuin joustavammin viemään. Eurooppaan tulee paljon kaasua, niin kuin Venäjälläkin vaihtoehtoisia markkinoita sitten erityisesti öljylle. Öljyllä on, että Eurooppa on siinä vaan yksi osa, mutta siis kuitenkin, että ei Venäjän energia on Euroopassa niin kuin yksi osa paletteja ja vaihtoehtoisia ratkaisuja etsitään. Että kyse on lähinnä siitä, kuinka paljon kipua ja haittaa eurooppalaiset valtiot ja yksittäiset kansalaiset haluaa nyt kärsiä. Että jos nyt Venäjän energian tuonti laittaisi yhtäkkiä säppiin, niin kyllähän se vaikuttaisi ihan niin kuin joka päiväiseen elämään. Ja sitten mikä on se toleranssi sietää tämmöistä epävarmuutta, siitähän siinä on kysymys. Ei tässä ole niin kuin Euroopan puolessa niin kuin eksistentiaalista kysymyksistä. Venäjällä ne taas niin kuin on sitten se niin kuin valtajärjestelmän ydintä, että se koko homma rakentuu sen niin kuin, vähän niin kuin korruptiivinen järjestelmä, joka sitten jakaa siitä niin kuin siitä energian viennistä saatuja resursseja eri tahoille se yhteiskunnassa ja valtiossa. Joo. Näkisikö sä, että tämä on myös jossain määrin tietoinen ratkaisu tai tietoinen strategia ollut EU:lta, että sitä energiaa ei olla vielä, tai että on jätetty semmoinen niin kuin säätöruuvi periaatteessa niin kuin sen varalle, että jos Venäjä sitten esimerkiksi ottaisi vaikka jo kotuhuaseet käyttöön Ukrainassa. Nythän on joitain tämmöisiä epäilyjä ollut, mutta mun käsittääkseni mitään semmoista niin kuin varmaa tietoa ei ole, että on tarkoituksella jätetty semmoinen säätövara sille, että jos Venäjä sitten vielä entisestään kiristäisi omia toimiaan, niin sitten Eurooppa tai EU vastaavasti voisi myös reagoida vahvemmin. Joo, jos ainakin, että toi voi olla se niin kuin paremmin päin selitys, eli EUlla on aika rajallisesti kovaa voimaa käyttävissä, se kova voima liittyy nimenomaan tähän niin kuin talouden valtapolitiikkaan, ja se on se EUn ja nyt hyvin niin kuin vahvoissa tämmöisissä hipsuissa niin ydinase, että se niin kuin äärimmäisin väline, mitä EU pystyy käyttämään, ja sitten ajatellaan, että jos mennään, että siinä pitää edetä harkitus, koska jossain kohtaa tulee se piste, ettei voida enää niin kuin kovempaa voimaa käyttää Venäjän kohdalla. Siitä puhutaan niin kuin just sitten energiansanktioinnissa ja tässä kohtaa sitten voidaan haluta jättää sen vielä niin sanotun eskalaatioportaan yläpäähän. Tämä on se, niin kuin, jos selittää asian parhaimpäin ja strategisesti, mutta toki kyse sitten on vaan myös siitä, niin kuin bisneksestä ja kuinka paljon haittaa ja halutaan omalle taloudelle ja nyt sitä poliittista tahtoa ottaa sitten hittiä omaan talouteen, niin ei ole, koska kysymykset on herkkiä, eli energiahintaan muuhun liittyvät kysymykset, niin ihan niin kuin, jos ajatellaan Ranskan vaaleja, jotain itse hirveän aktiivisesti seurannut, siellä kuitenkin energiahinta, bensahinta oli niin kuin iso teema, että sitten joudutaan niin kuin funtsiin ihan tämmöisiä käytännön ratkaisuja Euroopassa, että miten näitä nyt korvataan ja minkälaisia poliittisia vaikutuksia näillä on täällä Euroopan puolella. Yes, no sitten jos nyt lähdetään siitä, että Suomi tässä tulee NATOon hakemaan ja sitten liittymään, niin mitä vaikutuksia sillä olisi, että mitä siitä seuraa ja toiko toi paperi nyt siihen mitään lisää selkänojaa vai onko se semmoista, mitä ollaan tiedetty aikaisemmin jo? Tässä on aika paljon sitä, mitä valtionjohto on nyt viime aikoina toistanut, että presidentti Niinistö on puhunut, että se niin kuin olisi se riittävin ratkaisu nostaisi sitä kynnystä Suomeen kohdistuvaan aggressioon ja siitä tässä niin kuin useampaan otteeseen linjataan. Että tässä niin kuin NATOon liittyvät linjaukset on just niin kuin ennakoitiin aika paljon semmoisia, mitä me ollaan julkisuudessa kuultu, että mitään semmoista niin kuin uutta ei ole, mutta muuten niin kuin paperin sävyero aikaisempiin meillä niin kuin NATOsta annettuihin tai NATOon viittaaviin virallisiin selvityksiin asiakirjoihin on kyllä aika on melkoinen. Että kyllä niin kuin NATO-myönteisyydessään ja sen NATOn hyviä puolia niiden korostamisessa, niin eihän tämmöistä olla niin kuin ennen meillä nähty. Voiko sanoa, että me nyt käytetään itse asiassa se NATO-optio, vaikka se on semmoinen sana, mitä nyt taas viime aikoina on sanottu, että se on ollut valhetta tai niin kuin harhakuvitelmaa, mutta nythän sitten, jos me NATOon liitytään, niin voi toisaalta sanoa, että... Siis mä oon sitä mieltä, ja tästä voi perustelusti olla eri mieltä, että jos Suomi nyt onnistuneesti tässä kohtaa liittyy NATOn jäseneksi, niin se NATO-optiojärjestelmä on toiminut just niin kuin pitääkin. Se on sitten oma kysymys, mitä Suomi on hyötynyt, että sitä on nyt odoteltu, eikä NATO-jäsenyyttä ole lähdetty hakemaan. Näinhän se periaatteessa olisi tullut, pitänytkin toimia. Ja se NATO-option idea
on ollut oikeastaan se, että se mahdollinen jäsenyys on välineellistetty ikään kuin tämmöiseksi pidäke- tai pelote-elementiksi Venäjän suuntaan, että okei, jos te teette jotain, mikä uhkaa meidän turvallisuutta, me voidaan tämä käyttää. Ja näinhän tässä nyt on käymässä. Ja sitten, että onko siitä saatu jotain hyötyä, se on niin kuin oma kysymyksessä. Kyllä mä niin kuin hyötyäkin keksin. Voin ajatella, että se, että Suomi on ollut nyt korkean, Niinistö erityisesti ollut korkean tason yhteyksiä tai on pitänyt yhteyksiä Putiniin, se on tuonut Suomelle diplomaattista pääomaa ja näkemystä siinä niin kuin Venäjän nimenomaan korkeampaan johtoon, mitä on sitten voitu hyödyntää suhteessa länteen ja niitä portteja on tässä niin kuin viime kuukausina avattu ja esimerkiksi se, että Suomella on ollut jotain Venäjästä sanottavaa, niin on ollut Yhdysvaltain näkökulmassa kiinnostavaa ja tässä niin kuin Yhdysvaltraide on hyvin olennainen. Ja toinen on se, että niin kuin suhteessa muihin Venäjän naapureihin tai Pohjois-Euroopan maihin, niin Venäjän toimet on esimerkiksi 14 jälkeen, jolloin Venäjä hyökkäsi liitti Krimiä aloitti sodan Itä-Ukrainassa ja sen jälkeen on ollut tosi jännitteistä, niin sen Suomeen kohdistamat toimet on ollut vähemmän ilkeitä mitä muille ja siitä esimerkiksi puolustusvoimat on hyötynyt, ei ole niin kuin tarvinnut kohdata niin aggressiivisesti toimimaan Venäjä. Tässä on ollut niin kuin toinen hyöty, jos niitä halutaan etsiä, mutta totta kai edelleen se kysymys on se, että nyt sitten ollaan odotettu tätä NATO-jäsenyyden realisoimista aikakauteen, jolloin riskit on huomattavasti isommat kuin jos se olisi tehty aikakautena, jolloin yleinen turvallisuustilanne olisi ollut vähemmän kireä. Siis hetkinen, mihin Venäjä on reagoinut aggressiivisemmin kuin Suomea? Siis tarkoitan sitä, että Venäjä on esimerkiksi kohdellut Norjaa aika ikävästi. Siis pointti vaan, että se on niin suhteessa Venäjän toimintatapoihin muita valtioita kohtaan, niin Venäjä on ollut vähemmän ilkeä Suomelle. Ja tämä on ollut sellainen, aiheuttanut käytän joka päivässä turvallisuuspoliittisessa toiminnassa vähemmän päänvaivaa, sanotaan se niin kuin näin se on ollut. Mutta se, että onko se ollut sitten riittävän iso hyöty, tämä on niin kuin varmaan mitä historioitsijat tulee sitten käsittelemään, mutta sinänsä mä en ole niin kuin kovimpana dumaamassa nyt sitä niin kuin NATO-optiota, että jos se nyt realisoidaan, niin sitten se on suurin piirtein toimin niin kuin pitääkin. Niin toihan, just kun nyt julkisessa keskustelussa aika paljon on semmoista äänensävyä, että pyritään etsimään syyllisiä tai jotenkin kaivamaan jotakin vanhoja luurankoja niin kuin sen tyyppisesti, että katsokaa nyt on tätä venäjämielisyyttä ollut näin paljon ja näin paljon. Ja miksi meillä jo 90-luvulla olisi ollut niin helppo liittyä NATOon ja näin ja näin. Mutta vaikka me todettaisiin, että nyt on oikea aika tai niin kuin hyvä hetki liittyä NATOon, niin eihän siitä voi suoraan johtaa, että sinne olisi pitänyt liittyä jo aikaisemmin. Joo, ja mua on vähän niin kuin siis se on sinänsä nyt, kun on tämmöinen turvallisuudesta herkkä vaihe ja niin kuin asiat muuttuu, niin ei se nyt yllätä, että se keskustelu on aika kuumaa ja tässä on vuorotelle nyt heitetty jo koko tämän vuoden puolella niin eri päättäjiä ja merkittävä osa Suomen historiaa niin kuin bussin alle ja se sävy ei ole ollut kiva ja tutkijana se lähinnä tympii. Sitten se on tutkimuksenkaan tehtävä, ei ole jakaa tuomioita, mutta se on kuitenkin se lähtökohtaisesti paras tapa sit käsitellä nyt viileesti ja perustellusti ja miettiä, että onko tämä tehty oikein ja mitä on tehty oikein ja mitä kenties olisi niin kuin kannattanut tehdä toisin. Että on nyt semmoinen niin, mun näkökulmasta vähän tympeä lähestyminen aiheeseen. Mun piti jotain muutakin sanoa, mutta nyt ajatus katkesi, mutta mä varmaan muistan sen ihan pian. Joo, tuli mieleen tuosta, mitä Leivi sanoi. Voi sanoa ehkä vaihtoehtoinen näkökulma kanssa, että vaikka Suomi nyt sitten onnistuneesti liittyisi NATOon, niin kyllähän silti voisi ehkä ajatella, että okei, että nyt tämä on hyvin, tai että nyt eletään sellaista aikaa, jossa tähän liittyy tosi paljon riskejä. Että sen takia voi ajatella, että vaikka tämä nyt sitten menisi loppujen lopuksi hyvin, niin silti ehkä aikaisemmin liittyminen olisi ollut turvallisempi vaihtoehto tai vähemmän riskialtis vaihtoehto. Tätäkään me ei ihan niin kuin täysin tiedetä. Nythän meillä on ollut se isona niin kuin vasta-argumentti, ollut niin kuin Venäjän mahdolliset vastareaktiot. Nythän niin kuin Venäjän ihan niin kuin konkreettiset resurssit ja myös niin kuin henkiset resurssit ja huomio on muualla. Ja siinä niin kuin Suomen mahdollinen NATO-jäsenyys ei sitten kuitenkaan olisi isoin murhe. Jos jossain toisenlaisessa tilanteessa, jossa ei olisi ollut käynnissä olevaa sotaa, jos Venäjä olisi mukana, niin se Suomen mahdollinen jäsenyys olisi voinut saada suhteellisesti paljon enemmän huomioon, mikä olisi voinut sitten lisätä riskejä. Että kyllähän tässä voi nyt olla tilanne itse asiassa se, että missä meillä on
on mahdollisuuksien ikkunaa, riskit on hallittavissa. Että sen voi perustella toki myös näinkin. Sanotaan, että epävarmuustekijöitä on paljon. Ja sitten se on myös hyvä muistaa, että se, että jos Suomi ottaa, ehkä Suomi hakemalla NATO-jäsenyyttä voi nyt niin kuin realisoida tai ajankohtaistaa jotain riskejä, joita se olisi sitten kokenut tulevaisuudessa. Että se, että ei tehdä mitään ja oltaisiin oltu paikoillaan, niin voi yhtä lailla tuoda niitä riskejä ja uhkia tulevaisuudessa. Että sitähän me ei niin kuin tiedetä, mutta todennäköisesti jos katsoo Venäjän politiikan suuntaan, mihin Venäjän suhteet etenee ja kuinka huonoksi myös Suomen ja Venäjän suhteet on nyt niin kuin romahtanut, niin ihan niin kuin odotettavissa olisi ihan ilman NATO-jäsenyyttä niin taatusti vaikeuksia tulevaisuudessa. Niiltä ei voida välttyä. Ja toinen kysymys tietenkin on tämä sisäpoliittinen hyväksyttävyys. Eli toisin sanoen ilman Ukrainan tätä sotaa, niin mä en tiedä, olisiko näin nopeasti niin kuin Suomen sisäisesti Naton kannatus noussut näin korkealle. Ei, ja itse asiassa tämä on hirvittävän tutkijan näkökulmasta mielenkiintoinen osoitus siitä, kuinka merkittävä voima julkinen mielipide on ollut. Että jos julkinen mielipide ei olisi muuttunut NATO-myönteiseksi, niin ei Suomi harkitsisi NATO-jäsenyyttä tällä hetkellä. Se voisi olla toki Venäjän hyökkäys olisi sinänsä ollut shokki ja se olisi pakottanut arvioimaan uhkakuvia. Saletisti oltaisiin puolustusyhteistyötä tiivistetty, mutta mitä todennäköisemmin NATO on ulkopuolella. Ja oltaisiin ajateltu, että ehkä se NATO olisi voinut tulla vähän pidemmällä aikavälillä ajankohtaiseksi, mutta mä en ole varmaan, että uskoisi mä siihenkään. Eli kyllä se niin kuin julkinen mielipide muuttui. Se asetti painetta tuonne niin kuin eduskunnan ja puolueiden suuntaan, kansanedustajien suuntaan. He alkoivat muuttaa mielipiteitä ja täältä ikään kuin yhteiskunnalta, että kansallisesta poliittisesta ympäristöstä nousi se paine valtiojohtoon ja se niin kuin nosti tämän NATO-jäsenyyden agendalle, että se on ihan täysin ratkaiseva. Onko sinulla muuten ajatus siitä, että ketkä on ollut sellaisia ajureita tämän julkisen mielipiteen muuttamisessa tai onko siitä niin kuin? Niin, mä näen tässä niin kuin polun tonne ihan viime vuoden loppu. Itse asiassa nyt tämä on hyvä paikka sanoa, mitä mä äsken unohdin. Kun me mietitään tätä Suomen lähihistoriaa, niin pitää muistaa, että noin tähän viime vuoden joulukuuhun asti kansa tuki sotilaallista liittoutumattomuutta kaikilla niillä valinnoilla, joita nyt on tuomittu ja jotka on saanut kritiikkiä, vaikka nyt Suomen tietty EU-politiikka tai jonkinlaiseksi niin kuin haihatteluksi leimattut vaikka niin kuin Tarja Halosen presidenttikauden asiat tai pitkään ulkoministerin toiminen, tuomiojen toiminnat ja heidän nyt on paljon leimattu, niin kyllähän näillä on ollut kansan enemmistön tuki vielä niin kuin näihin päiviin asti. Ja se, että kansa 90-luvulla, 2000-luvulla, kun kansa suhtautui kriittisesti NATOon, niin kyllähän silloin editti oli NATO-myönteisempi ja se kansan mielipide oli rajoittava tekijä. Eli tämä kannattaa ottaa huomioon, jos päätöksentekijöitä ja muita sitten niin kuin lyödään kovaa. Mutta siis tähän, miten tämä muutos on tapahtunut, niin Venäjän joukkokeskitykset alkoi todenteolla viime syksynä. Ja sitten siinä joulukuussa niin Venäjä julkaisi näitä niin kuin diplomaattisia vaatimuksia, jotka koski myös sitä, että NATO laajentuminen tulee lopettaa. Ja se herätti Suomessa paljon mielipiteitä ja keskustelua ja silloin tämä NATO, että mitä menee kovin meiltä kiinni NATO-ovi. Ja se nosti sen NATO-jäsenyyden keskusteluun meillä. Ja sitten meillä oli joulun jälkeen vihreiden eduskuntaryhmän puheenjohtaja Atte Harjanne ja jotkut muut vihreät vaikuttajat osittain tätä taustaa vasten sanoivat, että olisiko NATO nyt syytä liittyä, että tätä kannatetaan. Aihe niin kuin pysyy edelleen agendalla. Sitten tuli presidentti Niinistön uuden vuoden puhe, joka sai paljon, siis valtaisa huomioon maailmalla. Ja sitä vähän niin myös tulkittiin sillä, että siinä Niinistö vaan viittasi tähän meidän NATO-optioon. Ja maailmalla sitä luettiin niin, että hetkonen, että viittaako Niinistö nyt siihen, että Suomi olisi liittymässä tässä NATOon. Se ei ollut sen puheen viesti, mutta se huomio tänne keskittyi ja kansainvälisessä mediassa puhuttiin paljon Suomen mahdollisesta NATO-jäsenyydestä. Ja Suomessa on, että jos Suomi saa kansainvälistä huomioon, niin täällä sen siitä tykätään ja siitä uutisoidaan. Ja asia, edelleen tämä mahdollinen NATO-jäsenyys pysyi mediassa esillä. Sitten alkoi vähän tulee värähtelyjä julkisessa mielipiteessä, että vastustajien määrä laski, kannattajien määrä nousi sinne 30%, jengiä siirtyi sinne epävarmaan osioon. Ja tämä oli uutinen, hetkonen, että muuttuuko meidän NATO-kannat. Sitten tuli se Venäjän hyökkäys ja se oli iso jytky. Ja se muutti sitten lopulta se shokkiaalto, mikä on näkynyt täällä myös sit siinä niin kuin solidaarisuuden osoituksessa Ukrainalle paineena antaa aseapua. Se on niin kuin yksi iso klöntti, mihin kuuluu tämä NATOn kannatuksen nousu. Ja tämä on se niin kuin tausta ennen sitä. Ja se hyökkäys oli vain se viimeinen shokki.
Eli mä näen, että se muutos alkoi jo siinä niin kuin loppuvuoden puolella. Ja kaikki vaan niin kuin seurausta siitä, että Venäjä on päättänyt toimia siellä niin kuin Ukrainassa. Kyllähän tämä ei tämä niin kuin minkäänlaista strategista hoksnokkaa nyt niin kuin Venäjältä osoita. Että nyt tällä toiminnalla niin raunioittaa Ukrainan ja itsensä kansainvälisen marginaalin ja Suomi ja Ruotsi on liittymässä NATOon, että massiivinen strateginen virhe Venäjän näkökulmasta. Vaikea sanoa muuta. Joo, puhutaan sitten Venäjästä lisää. Jos tarkastelee tätä nyt kahdesta eri näkökulmasta tai ottaa kaksi asiaa huomioon. Eli nyt mitä kaikkea on odotettavissa Venäjältä Suomen suuntaan tämän, voisiko sanoa, seuraavien viikkojen ajan? Niin kauan kuin Suomi ei ole nyt tätä NATO-jäsenhakemusta nyt sitten virallisesti tehnyt. Ja sitten jos Suomi tämän hakemuksen tekee, niin mitä sen jälkeen olisi odotettavissa? Että jos näitä kahta asiaa nyt tarkastelee. Jos erottaa sen nyt harmaan vaiheen, missä se poliittinen tahtotila muodostuu täällä, ja sitten versus se, kun se jäsenyys on virallisesti sisässä, niin se ero on ehkä siinä, että siinä vaiheessa, kun hakemus on jätetty, niin siinä on aika paljon enemmän jo Naton arvovaltaa pelissä, kun maa on prosessissa. Ja sitten jos siihen Venäjä lähtisi sorkkimaan, niin se olisi sitten niin kuin Natonkin näkökulmasta isompi juttu. Ja sitten teoriassa ainakin voidaan ajatella mahdollisesti se, että tässä vaiheessa, kun mitään virallisesti ei vielä ole, niin sen teoriatasolla sen voisi niin kuin yrittää torpedoida jollain toimella, mikä sitten tekisi Suomesta vähemmän haluttavan NATO-jäsen. Tämä on ne niin kuin isommat riskit. Mä en osaa sanoa, että voiko niitä sillä lailla eritellä. Mä oletan, että me ollaan nyt riskivyöhykkeellä. Me ollaan nähty tuossa viime viikon perjantaina, kun Zelenski puhui täällä, niin nähtiin ilmatilan loukkaus ja ne palveluistohyökkäykset ulkoministeriön ja puolustusministeriön sivuille. Yleinen tulkinta, että tuli naapurista ja se ei varmaan ollut sattumaa, että se kone koukkasi ilmatilaa. Tämän viikon puolella taisi olla, tuli jotain videoa tuolta itärajan takaa, jossa sitten asejärjestelmiä siirrettiin ja kätevästi oli siinä niin Helsinki-kyltti vieressä se, että kuinka tietoista ja kuka siellä on takana. Mutta niin kuin tämmöistä on nyt nähty ja siinä vaiheessa voidaan ajatella, että se vaikuttaminen on alkanut. Ja voidaan myös ajatella laajemmin, että itse asiassa Venäjän koko kylmän sodan jälkeisen ajan ulkopolitiikan 90-luvulta lähtien niin kuin yksi pääintressejä Suomen suhteen on ollut vaikuttaa diplomaattisia muita kanavia pitkin niin, että Suomi ei sitä NATO-jäsen nyt ahaa, että nyt vaan voidaan odottaa intensiivisempää vaikuttamista. Mutta olennaista on se, että haluaako Venäjä sen nyt estää, kokeeko hän se, että heillä on kyky se estää vai haluaa vaan niin kuin häiritä ja aiheuttaa kustannuksia. Mutta jos niihin konkreettisiin uhkakuviin ja skenaarioihin, niin mä voin tutkijana niitä aina spekuloida, että sitä sun tätä. Ja voidaan niin kuin asettaa se tavallaan se paletti, ne työkalut, mitä Venäjällä on käytössä. Mutta sitten tutkijana mä en pääse niihin niin kuin Venäjän todellisiin kykyihin ja intentioihin, että pystyykö ne nyt käyttämään tätä tiettyä työkalua A tai B tai C, että sitä niin kuin Venäjän valmiutta, niin sitähän mä en pysty, että se jää väistämättä spekulaation asteelle. Meillä sitten esimerkiksi niin kuin tiedusteluviranomaiset, niin heillä pitäisi, ja toivon, että heillä on kyky sitten arvioida, mikä se Venäjän niin kuin todellinen kyky vaikka iskeä suomalaiseen kriittiseen infrastruktuuriin kyberiä käyttäen, tai mikä on heidän todellinen intentio ja kyky käyttää sotilaallista voimaa. Pidän sitä aika epätärnäköisenä. Ja näin. Mutta siis hybridivaikuttamista ollaan puhuttu, eli niin kuin sotilaallisen voimankäytön kynnyksen alapuolella tapahtuvaa toimintaa, mikä sitten just voi hankaloittaa ihan meidän yhteiskunnan toimimista. Ajatellaan, että jos vaikka pankkijärjestelmä häiriintyy, kortit ei toimi, vesijärjestelmä ei toimi, tulee sähkökatkoja. Venäjä on Ukraina esimerkiksi käyttänyt pitkään niin kuin laboratoriona, erilaisena kyberlaboratoriona, missä se on vaikka nyt iskenne Ukrainan sähkön siirtoja näin. Et kaikki tämmöinen, nämäkin on tosi rajuja, siis kybertoimiksi. Että kyllä niin kuin mahdollisia on. Esimerkiksi Supo, suojelupoliisi meillä on kyllä varoittanut ja penännyt valppautta. Jos vielä niin kuin lyhyesti, mä taas mohon niin kuin pitkä monologi, mutta siis sotilaallinen toiminta, niin mä oletan, että se on niin kuin mahdollista poliittisessa mielessä, eli painostusmielessä. Voidaan käyttää termiä sapelin kalistelu. Eli just ilmatilan loukkaukset istuu siihen. Nythän se, minkä Suomen epäilty ilmatilan loukkaus, niin se oli niin kuin tämmöinen Venäjän valtiollinen ilma-alus, joka kai on Venäjän johdon käytössä, että se ei ole niin kuin mikään kovin raju signaali verrattuna vaikka siihen, että jos se olisi venäläinen strateginen pommittaja, niin sit se on jo vähän niin kuin rajumpi signaali. Ja voidaan nähdä niin kuin vastaavia asejärjestelmien liikuttamisia, myös semmoisia niin kuin kaksi käyttöisten järjestelmien, eli mitkä voi sisältää sekä joko tavanomaisen tai sitten niin kuin ydinlatauksen tai kärjen
Ja se on niin kuin tapa, jolla suurvallat signaloi ja yrittää painostaa ja luoda ehkä pelkoa ja kauhua täällä, joka sitten tietysti varmaan niin kuin perimmäinen motiivi olisi se, että saisi niin kuin aikaan Suomessa se, niin kuin pohdinta, että onko tämä nyt järkevää vai ei. Eli voisiko tämän jotenkin tiivistää sillä tavalla, että Venäjän intresseissä on saada suomalaiset pelkäämään NATOon liittymistä? No se on tietysti yksi, mutta voi olla jo myöhäistä tässä vaiheessa se, että tässä on niin kuin nyt nähty, että ne Venäjän aggressiivisuus muualla ei suinkaan niin kuin laita suomalaisia jarrupolkimelle, vaan pikemminkin painaa kaasua. Mut varmaan niin kuin pelon herättäminen eri niin kuin painostuskeinojen kautta, arjen perusturvallisuuden horjuttaminen on mahdollisia keinoja. Mutta se, mitä mä ehkä korostaisin tässä meidän niin kuin suomalaisessa, me puhutaan tutkijoista strategisessa kulttuurissa, mikä on semmoiset meidän puolustus- ja turvallisuuspolitiikkaa ohjaavat niin kuin mielenmaisemat ja tämmöiset maailmankuvat, niin tässähän me aina asetaan niin kuin Venäjälle hyvin dominoiva rooli. Niin se voi olla meidän strategisessa kulttuurissa se enemmän ylikorostaa kuin alikorostaa Venäjän uhkakuvia. Eli se on hyvä, että meillä voi olla, niin kuin, että se voi, on täysin mahdollista, että se on lievempää, mitä me ollaan odotettu. Ihan siitä syystä, että Venäjästä ei koe sitä enää niin kuin tässä konkurssissa ja tässä tilanteessa niin isona juttuna. Mutta tätähän me ei tiedetä, mutta kaikkeen pitää varautua. Ja sinänsä niin kuin pää pitää kylmänä. Mutta väistämättä tässä niin kuin joutuu niin kuin eteneen spekulaatiotasolla. Niin, eikä sitä kovin onnistuneena voi pitää toiseksi tai hybridivaikuttamista, just jos miettii tämä Suomen NATOon pyrkimistä. Ja siis kaikki tuossa paperissakin oli kyberturvallisuudessa muusta tosi paljon, mutta ei nyt ainakaan mitään hirveän niin kuin onnistuneet hyökkäyksiä ole tänne nähty. Ei. Ja sitä, että Suomi ei ole niin kuin ollut mitenkään äärimmäisen aggressiivisen vaikuttamisen kohtaana viime vuodet. Totta kai niin kuin vaikuttamista tapahtuu kaikissa muodoissaan, mutta se ei ollut niin kuin mitenkään järin aggressiivista. Ja se, mikä Venäjän kyky vaikka nyt informaatiotyökalua käyttää noissa vaikuttaa, niin mä pidän niitä niin kuin aika pienenä. Että tietysti kaikki riippuu niin kuin meillä niin kuin valppaudesta ja pitää olla sillä lailla meilläkin se oma niin kuin valtiohallinnon strateginen viestintä kunnossa. Medialla on tässä tärkeä työ. Että jos tulee niin kuin aggressiivisesti tulkittuja liikkeitä, niin pystyttäisiin lukemaan ne, kun asettaa ne konteksti ja selittää se, mitä Venäjä tällä niin kuin todennäköisemmin hakee. Että kyse ei ole välttämättä siitä, että nyt jos vaikka niin kuin liikutetaan asejärjestelmää, mikä voi on niin kuin mahdollisesti myös ydinkäyttäjä, niin eihän se tarkoita sitä, että Venäjä käyttäisi vaikka nyt niin kuin missään muodossa ydinasetta Suomea kohtaan. Ja se on niin kuin mahdollisuus, joka on niin kuin hyvin pieni, on lähes olematon. Ja vaan se on niin kuin nimenomaan painostusväline, jolla pyritään aiheuttamaan pelkoa ja kauhua. Ja tämän sanominen ääneen niin on tärkeää ja niin kuin yrittää vaan mahdollisimman juurtaakseen selittää, mitä tällä tavoitellaan ja tehdä se niin kuin jollain tavalla niin kuin näkyväksi ne motiivit siellä takana. Entä pidätkö mahdollisena, että Venäjä sitten jossain vaiheessa iskisi Suomeen fyysisesti tavalla tai toisella, vaikka nyt ei puhuttaisi mistään ydinaseesta, mutta joku tämmöinen pienimuotoinen ohjusisku ja silleen, että jälkikäteen sanottaisiin, että no tämä ohjus A ei ollut meidän tai B se karkas vahingossa tai jotain tämmöistä. Ei se mahdotonta ole, että sitten mennään niinku luokkaan jo niinku kova vaikuttaminen. Et mä oletan ja toivon, että tuolla on niinku eri niinku skenaarioita valtionhallinnossa mietitty, että niitä niinku lievimmästä vaikuttamista sinne äärimmäisempää. Toi nyt alkaisi olla sitten jo siellä, niinku, koska sitten se olisi jo selvä tämmöinen kineettisen vaikuttamisen, niinku Suomea kohdistuvan sotilaallisen voimakäytön. Siihen nojaaminen, niin se olisi jo suht äärimmäinen keino, mitä me ei olla aikaisempina NATO-laajentumiskierroksena nähty. Se on hyvä muistaa. Et Venäjä on kaikenlaista yrittänyt, erityisesti edelliset jäsenet oli Montenegro ja Pohjois-Makedonia, ja siinä Venäjän toiminta oli kaikkein niin kuin kovinta, mutta ei sielläkään niin kuin oltu lähelläkään sotilaallista vaikuttamista. Ja se, mitä niin kuin se entisestään sitten niin kuin lisäisi kyllä myös Venäjän näkökulmasta riskejä sen, että se vastakkainasettelu ryöpsähtäisi Venäjän NATOn väliseksi. Ja tässä niin kuin Venäjähän on nyt äärimmäisen sotilaallisesti heikossa asemassa suhteessa NATOa, että on käyttänyt ison osan resursseissaan tuo Ukrainassa
ja he ei ole niin kuin laajemmin länteen nähden niin kuin sotilaallisesti kovin vahvoilla. Ja sitten tämmöinen toiminta, jos kuitenkin olisi se riski, että se niin kuin leviäisi, niin kyllä se heiltä olisi niin kuin tavattoman uhkarohkeata toimintaa. Mutta jokseenkin semmoinen, mihin meidän kyllä pitää varautua ja ainakin miettiä sit se, että jos näin tapahtuu, mikä meidän vastaus on. Ja tähän niin kuin Suomessa on vielä ollut keskustelu näistä niin kuin mahdollisista turvatakuista, mitkä NATO-jäsenyysprosessin aikana voitaisiin saada. Mä en siitä turvatakuusanasta pidä, koska mä en usko, että kukaan toinen valtio voi varsinaisesti toisen turvallisesti taata. Mutta kyse on siitä, että pystytäänkö jollain isojen NATO-maiden linjauksilla, signaaleilla jotenkin luomaan sitä pidäkettä sille, että Venäjä sotilaallisesti käyttäisi vastaan, jos on oletettavissa, että se voisi aiheuttaa vastauksen myös niin kuin muilta Suomen tulevilta liittolaisilta. Että se kansainvälisen tason hyödyntäminen ja nykyisten kumppaneiden ja mahdollisten tulevien liittolaisten jeesi voi tässä olla arvokasta siinä, että sitä kynnystä nimenomaan sotilaallisen vaikuttamisen voidaan nostaa korkeaksi. Tässä on pari semmoista ajatusta, mitkä on tullut mieleen, just jos siis spekuloisi tämmöistä pienimuotoista ohjusiskua, vaikka se tapahtuisi ihan vaan keskelle metsää ilman, että se aiheuttaisi mitään esimerkiksi siviiliuhreja, niin se voisi olla Venäjältä yksi tapa sitten hakea rajoja ja testata niitä turvatakuita. Eli sanotaan, että sen liittymisprosessin, tai että siinä vaiheessa, kun Suomi on tämän NATO-jäsenyyden NATO-jäsenyyden päättänyt hakea, niin se voisi olla Venäjältä keino sitten katsoa, että miten NATO reagoi siinä vaiheessa ja vähän niin kuin tunnustella, että no pitääkö tämän liiton sitten puolustus vai ei. Mm. Mutta sitten kans yksi semmoinen vasta-argumentti tälle, mikä tulee mieleen, on se, että jos Venäjä tekisi mitään tuohon verrattavissa olevaa, niin todennäköisesti se lisäisi suomalaisten haluja saada tänne mahdollisimman, se lisäisi suomalaisten haluja entistä tehokkaammalle ilmatorjunnalle, ohjuspuolustukselle. Ehkä jos Venäjältä tämmöinen yksittäinen ohjus tulisi Suomeen ja sitten se jää siihen, niin se voisin kuvitella, että se ei kuitenkaan tätä NATO-junaa enää pysäyttäisi, mutta se voisi lisätä suomalaisten haluja sille, että sitten tänne tulisi esimerkiksi semmoisia NATO-tukikohtia, jossa olisi vaikka ulkomaisten joukkoja, jolloin taas sitten Venäjä joutuisi vastaamaan. Eli toisin sanoen, että jos Venäjä tekisi mitään tämmöistä, niin loppupeleissä se ei saavuttaisi sillä mitään, mutta kuitenkin sen myötä joutuisi vain entisestään sitten lisäämään resursseja Suomen rajalla. Miltä tämä sun korvaan kuulostaa? Mä jaan hyvin pitkälti tuon analyysin ja se on järkeenkäypää. Se on meidän näkökulmasta järkeenkäypää. Onko se Moskovan näkökulmasta järkeenkäypää? Me emme tiedä. Mutta kyllä heillä niinku selvästi on tämän Ukrainankin sodan aikana ollut semmoista niinku ymmärrystä eskalaation ja riskien hallinnasta, että he ei ole halunnut sitä konfliktia levittää. Että sitten, jos se tänne suuntaan sotilaallista voimankäyttöä kohdistaisi siinä vaiheessa, kun Suomi ja NATO-jäsen olisi, niin kyllä se olisi niin kuin aika merkittävä askel siinä venäläisessä ajattelussa. Eikä hän välttämättä sillä niin kuin saavuttaisi poliittisia tavoitteitaan. Mutta niin, mä ajattelisin niin, että tämmöiseen tilanteeseen pitää olla niin kuin määrätietoinen ja valmiiksi mietitty ratkaisu. En mä usko, että siinä tilanteessa Suomi nyt lähtisi tuonne niin kuin takaisin iskemään, vaan sitten tuomittaisi kovin sanoen ja mahdollisesti olisi mietitty jo niin kuin vaikka EU:n kautta lisäsanktioita tai joku vastaava tämmöinen keino ehkä, mutta täällä se tietysti sen toiminnan luonne ymmärrettäisiin, mutta en usko, että sitten olisi halu lähteä takaisin eskaloimaan. Jotenkin vakavampi tilanne sitten olisi semmoinen joku saaren tai muun yksittäisen alueen haltuunotto, että se aiheuttaa sitten paljon enemmän päävoimaa. Tämäkin on sitten taas vielä niinku niitä niinku äärimmäisimmässä ja myös niinku Venäjän näkökulmasta tosi riskialttiissa toiminnassa, mutta siinä on sitten niinku sotilaallisen toiminnan spektriä, mikä ei ole tämmöinen niinku suora hyökkäys, mihin Venäjällä nyt ei kykyä ole, vaan se olisi tämän niin kuin prosessin vakava häiritseminen. Kumpi itse asiassa olisi vakavampi toimi, tämmöinen saaren haltuunotto, johon,
joka ei välttämättä aiheuttaisi minkäännäköisiä uhreja, mutta johon Venäjä sitoutuisi. Sehän olisi prosessi, joka jäisi käyntiin. Vastaavasti taas tämmöinen yksittäinen ohjus, joka A, ensinnäkään ei ole Venäjän, ja B, joka lähtee vahingossa keskelle Lappia. No eihän kukaan uskoisi tätä. Ei tietenkään. Mutta se on semmoinen, niin kuin, joka sitten ei sitoisi Venäjää enää sen jälkeen. Niin, eli siihen ehkä sitten reagoitaisiin just, että niin kuin sanoit, niin saatettaisiin kiristää pakotteita tai näin, mutta se ei sitoisi Venäjää enää sillä, millään tavalla. Sitten taas vaihtoehtoisesti, jos olisi joku tämmöinen saaren haltuunotto, niin Venäjän näkökulmastahan se ei ole asia, mikä on ohi, vaan silloin se olisi jatkuvasti päällä ja voisi aiheuttaa Venäjällekin päävaivaa. Joo, ja sitten siinä olisi se, että siinä olisi joku tietty osa NATO-kandidaatista miehitetty, mistä me tiedetään niin kuin esimerkiksi Georgia ja Ukrainan kohdalla on ollut niin kuin konkreettinen este jäsenyydellä. Siihen se niin kuin ongelma piilee ja sitten se meillä Suomi olisi kovien valintojen äärellä, että miten siihen reagoidaan. Sitten on tosi vaikea jättää reagoimatta. Sitten se väki pitäisi varmaan, niin kuin, sitä ei voisi jättää sinne tai sitten jättää tilaa luomuudelle ja mielikuvitukselle, mikä se vastaus voisi olla. Mutta nyt täällä niin kuin spekulointi tekee niin kuin oman olon sillain epämukavaksi, vaikka itse nostin sen aiheen esille, koska se on, puhutaan jo kuitenkin oma analyysta, että se on, niin kuin, on sen epätodennäköisemmässä päässä, mutta edelleen asia, johon pitäisi varautua, kyllä. Voiko Venäjällä olla jonkunnäköinen halu vaan rangaista Suomea, jos sitten tämä NATO-hakemus jätetään? Et kysymys ei olisi niinkään loogisesta tai strategisesta toiminnasta, vaan pikemminkin semmoinen vaan näpäytys, että no niin, tästä se, nyt saitte, joo, kun kerran noin teitte. Niin mä pidän todennäköisemmin, että se olisi se, että tässä on kuitenkin joulukuussa Venäjä latasi noin valtavat, tai siis nämä äärimmäiset vaatimuksensa, johon kuuluu myös tämä NATO-laajenemisen estäminen oikeastaan, niin kuin NATOn tämmöinen, niin kuin vähintään NATOn sotilaallisen infran vetäytyminen pois rajoilta. Ja nyt sitten on käymässä päinvastoin, mikä on Venäjälle massiivinen arvovaltatappio jo ihan sen oman uskottavuuden takia, niin sen on niin kuin jollain tavalla pakko se tyytymättömyytensä näyttää. Silloin voidaan puhua just kostamisesta, ei niinkään sen prosessin estämisestä, johon mä en usko, että Venäjällä on niin kuin välttämättä halua tai todellista sit kykyä. Että, ja tämä niin kuin just nimenomaan arvovaltatason, että ne strategiset reaktiot tulee sitten myöhemmin, kun aletaan Venäjälläkin mietitään sitä, että mikä se heidän sotilaiden läsnäolo ja tarve heidän sotilaisen läsnäololle Suomen lähialueella sit on siinä tapauksessa, että se niin kuin 1340 kilometriä rajaa ei olisi niin kuin Venäjän Naton rajaa. Niin siinä varmasti pidemmällä aikavälillä nähdään ne strategiset liikkeet. Se tullaan näkemään Venäjän harjoitustoiminnassa sinne yleissuhtautumisessa Suomeen. Ja totta kai Venäjä päivittää siellä niin kuin esikunnissa ja muissa niin kuin suunnitelmia, koska siinä se jo tähän mennessä Suomella on ollut kaikki kyky toimia yhdessä osana NATO-blokkia, vaan niin kuin NATOn ulkopuolisena maana. Ja Venäjällekin siihen on varmaan varauduttu nyt sitä niin kuin epävarmuutta, mikä konfliktitilanteeseen liittyy, se sitten niin kuin siinä aika pitkälti katoaa, että Suomi olisi sitten siinä osa sitä pitkää rintamaa jo ihan niin kuin formaalisti. Nyt se on ollut enemmän niin kuin de facto. Joo, tässä alkaa pikkuhiljaa nauhoitusaika päättymään, mutta jos loppu vielä tiivistäisi sun näkemyksen siitä, että mitä nyt vielä sitten muuten voisi just olla odotettavissa sen jälkeen, kun jos ja mahdollisesti kun Suomi sitten tulee Naton jäseneksi. Että vielä jos sitä vielä avaa sitten vähän enemmän. Niin, siis joka tapauksessa niin kitka Suomen ja Venäjän väillä lisääntyy kaikki tämän niin kuin rajaan. Ja ihan tässä arkipäiväisen kanssa käymiseen liittyvät asiat on joka tapauksessa vaikeampia. Että se, että mikä niistä liittyy suoraan näköisen yhteen, mikä vaan siihen, että tässä on niin kuin suhteet muuten jo niin kuin huonot, niin sitä on niin kuin hankala sanoa. Että ehkä just kun se pitää sitten seurata, miten se Venäjän sotilaallinen toiminta, sotilaallinen signalointi, just harjoittelutoiminta, kaikki tämä näyttää tulevaisuudessa. Et siinä me sitten niin kuin nähdään ne strategiset vastaukset, että ja hyvin todennäköistä, että tässä niin kuin mielenkiintoista tässä ajankohtaisessa selonteossa niin sanottiin, että Suomi NATO-jäsenenkin pyrkisi pitämään toimivia suhteita Venäjään,
Ja tässä ollaan tilanteessa, jossa nyt Venäjä on kansainvälisesti erityisesti läntisten toimijoiden silmissä, ei koko globaalin yhteisön, mutta läntisen kansainvälisen yhteisön silmissä niin kuin käytännössä hylkiövaltio. Ja miten niitä toimivia suhteita Suomi ylläpitää tulevina vuosina hylkiövaltion kanssa, että Suomen on siinäkin aika rajattu liikkumavara, että kunhan tässä niin kuin NATO tulee olemaan tässä agendalla tulevat kuukaudet ja vuodet, mutta sitten kyllä tässä niin kuin pitäisi alkaa miettiä sitä, että miten ihmeellä Venäjän suhdetta hoidetaan, koska mihinkään se ei tuosta katoa. Tuossa on edelleen niin kuin vuorovaikutusta näiden maiden välillä. Jaetaan tätä samaa nurkkaa maailmassa, että niin kuin jonkinlainen vuorovaikutus on välttämätöntä, että minkälaiset muodot saa, niin sekin sitten on niin kuin tosi iso niin kuin linjavedo ja päänvaiva-aihe, ja se sitten ajankohtaistuu tässä niin kuin kanssa tulevina kuukausina. Toki läntisessä rintamassa ollaan, riippumatta ollaanko NATOssa vai ei? Kyllä, ja ei se muuttu Suomen, että johan nyt Suomi on ollut näissä tosi kovissa lännen toimissa ihan saumattomasti mukana. Ja ei se, sehän tässä on siis se paradoksi, että tässä Venäjän suhteiden konkurssissa niin tuo NATO-jäsenyys ei välttämättä sitten niin paljon tuntuisi, kun se tuntuisi siinä, että se tehtäisiin syvän rauhan aikana. Ja se, että suhteet olisi ollut jotenkin siinä, niin kuin, siinä se hyvät tai tuo, niin kuin, näin niin kuin paremmat, mitä ne on nyt. Että tässä se onkin jännä tilanne. Mutta jes, tähän on hyvä lopettaa. Kiitos Matti sulle. Kiitos paljon kutsusta. Joo, kiitos vierailusta ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsitte videosta, pistäkää peukkuun ja tulkaa ihmeessä kommentoimaan YouTuben puolelle. Ja me nähdään ja kuullaan ensi jaksossa.